Morjes! Tässä on yksi meidän asiakkaille räätälöity työkoneen akujäähdytykseen tarkoitettu laite. Tämä toimii 400 voltin vaihtojännitteellä ja toki sitten saadaan räätälöityä myös eri jännitteillä, kuten vaikka 800 volttia DC tai 24 volttia DC, 230 volttia AC. Tämä on tehty satamaolosuhteisiin, eli siellä on sitten suolavettä tuiskuissa ja myrskyissä tulee merestä ja korrosion kesto täytyy olla silloin kova. Tässä onkin tehty suojakuori alumiinista, samaten kennoalumiinista, pultit, mutterit, rosteri ja niin poispäin, ei päästä paikat ruostumaan. Tässä akkusovelluksessa akkuun otetaan noin 4-7 astetta vettä täältä ulostulosta sitten nestekiertoon akulle. Ja paluukiertonasta akulta tulee takaisin neste, mikä on energia sitoutettu ja se sitten lauhdutetaan täältä ulkoilmaan. Ja tässä 4-7 asteessa vedessä, niin silloin saadaan tästä yksiköstä 3 kilowattia tehoa irti, kun taas sitten jos nostetaan se sama vesi 22-25 asteiseksi, niin silloin tästä yksiköstä saadaankin sitten 8,5 kilowattia tehoja. Ja näitä tehdään sitten asiakkaiden tarpeiden mukaan ja räätälöitynä juuri sen kokoiseksi tai tehoiseksi, kun kyseisen sovellukseen tarvitaan.